Et siis tiedä, missä Kaarina on tällä hetkellä. No kuhan kysyin, ei mulla muuta, palataan. Markus, hei. No hemmeti hurskainen siis. Kyllä se jotain tietää. Leikkii vaan niin lojallia, ettei muka voi sanoa Kaarini asioista mitään. Markus! No mitä? Olen pahan, että tein tämän sinun tasallaan. Et antanut... Tiedän, että et olisi hyväksynyt. Menemme Akin kanssa naimisiin. Mä oon pahoillani. Tuo sen nikkys. Tätä se ei mulle tee. Pienasta. Jasso. No, takielafal. Hei. No? No, kuka ei oo kuullut äidistä niiden puutarajuhlien jälkeen? Eli takaisin lähtöruutua. Mikä tää on? No, se on se etsivä raportti. Mitä se näki, missä ja niin edespäin. Kävivät ostamassa kumihanskat, sadeasut ja sydvestit. Joo, mä en halua edes miettiä, mitä tarkoitusta varten. No purjehtimassa. Sä oot nero. Perttu Hurskainen tietää taatusti tästä yhtä ja toista. Avioliiton tarkoitus on perheen perustaminen siihen kuuluvin yhteiseksi parhaaksi sekä yhteiskunnan säilymiseksi. Avioliitto on tarkoitettu pysyväksi... Hyppää yli. Me tiedetään kyllä molemmat, mihin me ollaan ryhtymässä. Jotta perheen jäsenet voisivat... Tahdotteko ottaa tämä Kaarin Ekholm? Tahdon. Aviovaimoksenne ja rakastaaksenne häntä myötä- ja vastoinkäymisissä. Tahdon! Aki huutaa, onko jokin hullusti? Jatketaan nyt vaan. Näiden todisteen läsnä ollessa kysyn teiltä, Kaarin Ekholm. Tahdotteko ottaa tämä Aki Nikkisen aviomieheksenne ja rakastaa häntä myötä- ja vastoinkäymisissä? Mamma! Du kan inte göra det. Mitä tämä on oikein olevina? Älä näe tuota miestä. Markus, olet tehnyt jo kantasi selväksi. Nämä häät pidetään nyt. Äiti, mä pyydän. Markus, voisitko... Sä pidät turpaskii! Miksi minä saisi kokea onnea edes kerran elämässäni? No tietenkin saisit. Aki vaan ei pysty sitä onnea sulle antamaan. Mistä sinä sen muka voit tietää? No kai mä nyt veljeni tunnen. Aki on isän avioton poika. Et sä nyt parempaa keksi. Et sä yrittää estää keinolla millä hyvänsä meidän avioliiton. Isä halus suojella sua täältä. Just niin kuin minäkin. Nyt ei jäänyt enää vaihtoehtoja. Niin muuta kuin tulla tänne kertomaan valheita. Voit mennä häänmatkalle yksin, jos haluat. Olkoon tämä vaikka... pieneksi korvaukseksi niistä makuuhuoneessa tehdyistä palveluista. Paras olisi, jos et tulisi takaisin koskaan. Annat sä sen kortin mulle? Tää? Ne ei oo. Nyt turpa kiitä, mä heitän sut laidan yli. Ai niinkö sä teet? Niinku mua huvittais vittu jäädä te Ekholmien kanssa tänne enää sekunnikska. Sä näin helpolla pääs.
tiedätte? No! Tapan sut. Markus! Saatana, lopeta toi pelleily, mä uskon jo! Voi helvetti.